Hylkykuvaamisessa kyllä yksi oleellinen osa-alue on se historia. Sen hylyn, laivan historia, sitten tietysti se uppoaminen, ne olosuhteet ja se, miten se upposi. Ja sitten tietysti sen koko ajan historia. Hylyt monesti kertoo paljon siitä ajasta, milloin ne purjehti ja upposi. Kyllä se siitä pitkälti tulee se viehätys hylkyihin ja hylkyjen kuvaamiseen. No siinä tietysti, kun lähdetään hylkyä kuvaamaan, niin on oikeastaan kaksi eri asiaa. Siinä on sen itse sukelluksen valmistelu, joka nyt ei hirveästi oikeastaan poikkea normaalista sukelluksesta. Tietysti pitää, kun kuvaa, niin ei ehkä ihan yhtä paljon pysty keskittymään siihen sukellukseen. Täytyy vähän enemmän parin olla siinä, sukellusparin tai sukellusryhmän olla mukana, tietää mitä ollaan menossa tekemään. Mutta toinen puoli on tietysti se, että pitää sitten kuvaus suunnitella. Et usein käydään läpi ryhmän kanssa aika tarkkaankin se, että millaisia kuvia halutaan saada, mistä osasta hylkyä, erityisesti silloin kun ollaan tutulla paikalla, että mistä osasta, minkälaisia poseerauksia, jos käytetään mallia. Ja sitten tietysti se, että millaista valaistusta käytetään, kuvataanko luonnonvalossa, kuvataanko salamalla. Se vaikuttaa sitten aika paljon siihen, että miten sitä kuvausta itseään tehdään. Mustavalkoisuus sopii tuommoiseen hylkykuvaukseen. Se on ehkä tietyssä mielessä siitä tulee vähän semmoinen rouheempi näkymä siihen kuvaan. Että se pelkistää sitä kuvaa enemmän, antaa ehkä enemmän semmoista kontrastia sille kuvalle. Ja toinen on tietysti se, että puhutaan vanhoista asioista, puhutaan niin kuin satoja vuosia tai 100 vuotta vanhoista hylyistä, niin mun mielestä siihen vaan sopii se mustavalkoisuus. Että koko se valon ja niin kuin tämmöisen romuttuneen laivan yhteispeli, niin se toimii mustavalkoisena paremmin. Yksi semmoinen mieleenjäävä kokemus oli vuonna 2009 sukellettiin Höyrylaeva Belliver-hylkyä tuolla Märkätin Maijakalla Ahvenanmaalla, joka oli löydetty samana kesänä. Ja se oli niin sanotusti aika tuore hylky siinä mielessä. Se oli 1908 kadonnut jälkiä jättämättä lähdettyä Pietarsaaresta. Ja sinne kun sukelsi, siellä oli tietysti kaikki tavarat tallella, siellä oli kahvikupit komentosillalla. Ja ehkä mieleenjäävä juttu oli se, että koneen lennättimessä oli kapteenin viimeinen konekäsky täysillä taakse. Ja siinä rupesi sitten miettimään, että mitä silloin on tapahtunut talviyönä ja muuta. Että kyllä siinä varmaan ei tiedetä, onko miehistö päässyt pelastusveneisiin vai ei. Ja kyllä se mietityttää. No, mä oon kuvannut hylkyjä oikeastaan hyvinkin monessa paikassa. Pääasiassa tietysti Pohjoismaissa, Suomi, Ruotsi, Norja. Mutta sitten myös tuolla lämpimissä vesissä, Punaisella merellä, aika paljon ollaan oltu hylkyjä kuvaamassa Abu Nuhaksen riutalla Egyptissä ja siellä päin. Ja sitten muutamia niin kuin irtopaikkoja siellä täällä ympäri maailmaa. Mutta kyllä mulle nimenomaan nämä pohjoiset vedet on hylkykuvausvesiä. Täällä on paljon kuvattavaa ja ehkä jollain lailla tämä pohjoinen valo sitten kuitenkin niin kuin sopii siihen hylkykuvaukseen mun mielestä paremmin. No kyllä hyvässä valokuvassa oikeastaan pelkistäminen on semmoinen tosi oleellinen asia, että niin maisema kuin hylkykuvassakin, niin se, että saadaan se oleellinen irti siitä. Hylyt on usein hirveän sekavia, ne on rikki. Siellä on vääntynyttä rautaa, rikkoutunutta puuta, kaikkea muuta, roinaa. Et löydetään semmoinen ikoni, joka edustaa sitä hylkyä ja josta saadaan pelkistetty hyvä kuva. Et periaatteessa yhdestä kuvasta pitäisi pystyä sanomaan, että nyt ollaan sillä ja sillä hylyllä. Et se on niinku sellainen, mitä mä haen usein niillä kuvilla.